Hei, mitä kuuluu? Suuri tervehdys kaikille WhatsApp-ryhmiimme osallistuville terapeuteille. Tässä videossa näytän kuinka Tesla-oskillaattori yhdistetään. Biofilia trackeriin. Mikä on monien terapeuttien ryhmissämme esittämä kysymys? Tässä on käynnissä oleva Biofilia tracker, ja kuten näette, Biophilia trackerin keskellä oliven liitanten on kitketi. bioinduktorissa ja valoja kohti olevassa liitännässä täällä toisella puolella. Malja on kitketi. Voimme siis kytkeä Teslan oskillaattorin joko maljaan tai bioinduktoriin. Teemme ensin kytkennän korvataksemme maljan toiminnon. Joten poistamme maljan yhteyden ja huomaamme, että liitännässä on 3 liitintä sisällä. Tätä varten tarvitaan kytkentäkaapeleita. Jotka pyydetään valmistajalta, ja tässä on se malli, jossa on 3. Sitten kytkemme kaapelin. Laitteeseen ja toiseen päähän kytkemme oskillaattorin. Tässä se on kytkettynä. Tesla oscillatori kupitoimen tune. Ja tärkeä huomio, kun kytkemme Tesla-oskillaattorin kuppitoimintoon, se korvaa kaikki kuppitoiminnon ominaisuudet. Eli mikä on tämän lisävarusteen tehtävä? Sen avulla voidaan mitata tietoa ja tallentaa. Toisin sanoen, siinä on anturi, joka mittaa täällä sisällä olevaa ja voimme myös lähettää tietoa kuppiin. Ja mikä on sen käyttötarkoitus? Terapeuttisten tuotteiden mittaaminen sekä vaikutus, joka sillä on henkilöön. Joten jos aiomme käyttää Teslan oskillaattoria tuotteiden mittaamiseen, on tärkeää käyttää molempia lisävarusteita, oskillaattoria ja viunduktoria. Miksi? Koska oskillaattorilla aiomme mitata sen aiheuttamaa vaikutusta, toisin sanoen luonnollisen tuotteen, joka mitä vaikutusta tällä oskillaatorilla on henkilöön. Ja tähän täytyy olla potilas kytkettynä. Tämä on tärkeä huomio terapeuteille ryhmistä. Ei voida mitata henkilöä tai elintä, kun oskillaattori on kytkettynä kupitoimintoon. Ei ole mahdollista. Jotta voimme mitata elintä tai kehon osaa, meidän täytyy irrottaa viunduktori ja etsiä toinen liitin, D4. Kytkemme sen tähän keskelle, te voitte kuten näette, tämä on täällä keskellä, ja yhdistämme sen Tesla-oskillaattoriin. Näen. Oskillaattori toimii johtimena ja mahdollistaa ihmisen elimen mittaamisen. Sen avulla voidaan tehdä metaterapiaa ja lunaterapiaa, mutta on myös mahdollista suorittaa fitoterapiaa eli kasviterapiaa, ottaa kasvin tiedot ja lähettää ne elimelle sekä myös kivien tai jalokivien tietoja gemoterapiassa, mitä kutsutaan gemoterapiaksi. Kaikki tämä on mahdollista, kun oskillaattori on kytketty tähän korvaamaan vikakela. Kehotan teitä katsomaan verkkosivujani, josta löydätte kehittyneet kurssit, joissa selitän
Yksityiskohtaisemmin näiden laitteiden kaikki mahdollisuudet. Teslan oskillaattoria voidaan käyttää paikan päällä tapahtuvaan terapiaan, puhumme nyt bioresonanssista, ja myös monet terapeutit käyttävät sitä etäterapiaan. Verkkosivultani löydätte myös. Tarjoan useita erilaisia kursseja, joissa opetan biofilialaitteen ja Tesla-oskillaattorin käyttöä, ja minulla on mahdollisuus järjestää kursseja monilla kielillä. Toinen tärkeä tieto on, että Tesla-oskillaattori voidaan kytkeä suoraan tietokoneeseen taajuusohjelmistoa varten, kuten esimerkiksi Pro X2, Pro 2 tai Pro X8, mutta sitä varten meidän on irrotettava se biofiliasta ja kytkettävä suoraan tietokoneeseen. Tämä tarjoaa useita mahdollisuuksia. Del biofilia y conectarlo directamente al computador. Entonces se dan varias posibilidades. Sitä voidaan käyttää bioinduktoria ja kuppia vaihtaessa, ja se sopii myös suoraan tietokoneeseen kytkettäväksi äänenlähtön kautta. Suuret terveiset kaikille. Teal. Toivon, että pystyn vastaamaan fysioterapeuttien kysymykseen, jotka osallistuvat. Rimium. Lämpimät terveiset teille kaikille ja mukavaa päivänjatkoa.